sitten käy, jos oot iso. Mulla tuli mieleen tosta hellajutusta, että joku laittaa käden hellalle ja säteilylle ennesti ja kun mua väsyttää EMR. Voitko laittaa Jooniksin naamasta kuvan? Voitko tähän 30K spessu näytät Jooniksi ja Erhardsin naama? Tee Mikke real face. Näyttäkää ittenne ja tehkää joku haaste. Mikke sanoi mulle, että jos te jätätte nyt tykkäyksen tähän videoon, se näyttää joskus elämässä naamansa jollekin. Hege kuulostaa homo hiireltä. Me jää jääkaappiin. 30 nose capacity tässä nipuis on skopetähtäin. Jos Jooniks on videossa, niin se on aina hyvä. Älä pelaa enää homo Jooniksen kanssa. Teillä on aika ristiriitaiset suhteet tohon Jooniksiin, että kertokaa kommenteissa, että onko Jooniks kiva vai ei. Sanni kuulostaa niin sotavuotelta mummalta täysin vammaiselta. Kohas 633, matsis ei ollut yhtään tyyppiä vaan nolla. Käytä jotain muita skinneja, on unusuvalna, kun käytät vaan reiksi skinneja. Miks sulla on toi sama skinni okeesti fusint dinosaurus? Käytä jitokin muutakin skinneja kuin sitä T-Rex skinneja. Mä en tajua mitä te puhutte jostain T-Rex skinneistä. Se ei mikään skinni, se on mun niinku oikee nahka toi T-Rex. En mä tiedä mitä te niinku haluutte multa. Ei hasu korna vaste. Jätä like, jos Roope on sun lempitubettaja ja muista tykkää videosta ja tilatkaa Kossu kanava, jos et tilaa, tuun yöllä sun kotiin.